Kovasti kyllä Pietarsaaressa. Se huomautti siitä, että Pink Muscle. Mutta se ei kuitenkaan rokottanut siitä. Se on varkain juoma. Yhtäkkiä. Mä en edes muista, että miten mä havahduin, että hei, sä olet läski. Nyt se on laihe. Meillä on kaikki muut on ihan karvattomia. Tietysti Nella luonnollisesti ja Realla on samaan aikaan ollut juoksuja. Sitten oikein nykyään niitä selkeästi. Hei, mulla on se selviä tämä. Joo, se on merkki. Se on hetkinen. Se on syntynyt 11. lokakuuta, eli se tulee vuonna. Joo, kyllä. Ja näyttelyissä sen voi nyt paalantaa, tulee kuuma. Ihanaa, siis voi. Mä en kerennyt edes... Mä nukuin pommin, niin mä en kerennyt Säkin nukuit, Annekin nukkui pommin. Kello oli vaille